Toki astui kauhuissaan, kun miljonääri alkoi puhua mandariinia. Kääntäjää ei yksinkertaisesti näkynyt. Kukaan hotellissa ei ymmärtänyt sanaakaan. Jännitys vain kasvoi, kunnes keskellä kaaosta lattiaa puhdistava siivooja nosti päänsä ja vastasi täydellisellä Kiinalla. Ja sillä hetkellä kaikki hotellissa muuttui. Aurora Palace hotelli tunnettiin kahdesta asiasta, virheettömästä ylellisyydestä ja palvelusta, joka harvoin teki virheitä. Juuri sellaista mainetta Ricardo Ferraz oli vuosien ajan rakentanut lähes sotilaallisella pakkomielteellä. Yleisjohtajana hän uskoi, että jokainen yksityiskohta oli tärkeä, kukka-asetelmien sijoittelusta aulassa aina siihen, kuinka kauan työntekijällä kesti palvella vierasta. Sinä aamuna ilmassa oli kuitenkin jotain erilaista. Ricardo käveli pääaulassa käyden mielessään läpi jokaisen vaiheen protokollasta, joka oli valmisteltu erittäin tärkeän asiakkaan saapumista varten. Kiinalainen sijoittaja Chen Wei majoittuisi hotellissa 3 päiväksi keskustellakseen mahdollisesta miljoonien eurojen sijoituksesta kaupungin kiinteistöhankkeeseen. Ricardolle tämä vierailu oli enemmän kuin pelkkä majoitus. Se oli koko hotellin näyteikkuna. Kaiken piti toimia täydellisesti. Vastaanottovirkailijat seisoivat marmoritiskin takana riveissä. Turvamiehet pitivät diskreettiä ryhtiä sisäänkäynneillä ja erikoisryhmä valmisteli jo viimeisestä kerroksesta varattua kokoushuonetta. Ainoa todella olennainen yksityiskohta oli mandariinikääntäjä, joka oli palkattu olemaan Chen Wein mukana koko vierailun ajan. Ricardo oli varmistanut tämän palvelun 3 kertaa edellisenä päivänä. Siksi, kun kello näytti 9:40 aamulla ja kääntäjä ei vieläkään ollut ilmestynyt, hänen mielensä valtasi lievä levottomuus. Kello 9:50 levottomuus muuttui huoleksi. Tasan kello 10 elegantti musta auto pysäköi hotellin pääsisäänkäynnin eteen. Yksi portsareista ryntäsi avaamaan ovea, ja muutaman sekunnin kuluttua jämäkän oloinen ja varautuneen näköinen mies astui aulaan 2 avustajansa seurassa. Chen Wei oli saapunut. Ricardo veti syvään henkeä, suoristi huomaamattomasti solmiotaan ja käveli hänen luokseen huolellisesti harjoitellulla, ammattimaisella hymyllä. Herra Chen Wei, olette erittäin tervetullut Aurora Palaceen. On suuri kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi. Sijoittaja kallisti päätään hieman tervehdykseksi, mutta vastasi välittömästi mandariiniksi. Sanat virtasivat nopeasti, jämäkästi, sellaisella kadenssilla, että Ricardo ei ymmärtänyt niistä yhtäkään. Sekunnin ajan johtaja piti hymyn kasvoillaan. Hän vastasi englanniksi, yrittäen säilyttää luonnollisuutensa. Of course, sir. Everything is ready for your meeting. Chen Wei kurtisti hieman otsaansa ja puhui uudelleen mandariiniksi, nyt tarkemmalla sävyllä, ikään kuin hän olisi esittänyt yksityiskohtaisia kysymyksiä. Ricardo tunsi vatsassaan puristusta. Hän yritti uudelleen englanniksi, tällä kertaa hieman hitaammin. Chen Wei jatkoi puhumista mandariiniksi. Avustajat vaihtoivat huomaamattomia katseita. Ricardo vilkaisi nopeasti aulaan etsien epätoivoisesti kääntäjää, jonka olisi pitänyt olla siellä, ei merkkiäkään hänestä. Eräs vastaanottovirkailija avasi huomaamattomasti käännössovelluksen puhelimestaan yrittäen auttaa, mutta tuloksena oli sekava sarja merkityksettömiä lauseita. Chen Wei alkoi puhua nopeammin. Hänen sävynsä ei ollut aggressiivinen, mutta hänen ryhdissään oli ilmeinen kärsimättömyys. Ricardo yritti arvata, mitä hän halusi sanoa. Hän vastasi englanniksi, osoitti hissiä, mainitsi kokoushuoneen, mutta jokainen vastaus tuntui vain lisäävän tilanteen sekavuutta. Muutamat vieraat tarkkailivat tilannetta etäältä. Ricardolle tämä oli painajainen. Hän oli käyttänyt vuosia rakentaakseen hotellin mainetta paikkana, jossa mikään ei mennyt pieleen, ja nyt hän oli siellä kykenemättömänä ymmärtämään yhtäkään lausetta viikon tärkeimmältä asiakkaalta. Chen Wei puhui jälleen, tällä kertaa vakavammalla ilmeellä. Ricardo ei ymmärtänyt yhtäkään sanaa. Juuri silloin muutaman metrin päässä joku nosti katseensa. Valeria oli polvillaan pyörähtäneenä lähellä aulasaraketta, viimeistellen huomaamattomasti marmorilattian puhdistusta. Kuten aina, hän työskenteli hiljaa, lähes näkymättömänä kaikille ohikulkeville. Mutta pyyhkiessään lattiaa kostealla liinalla, hän oli kuullut jokaisen sanan, jonka Chen Wei oli sanonut, jokaisen lauseen, jokaisen kysymyksen. Hän pysyi hiljaa muutaman sekunnin ajan, tarkkaillen johtajan yhä kireämpää ilmettä. Oli selvää, ettei hänellä ollut aavistustakaan, mitä sanottiin. Chen Wei puhui jälleen,
tällä kertaa mainiten jotain aikatauluista ja tapaamisesta, joka näytti olevan sovittu tapahtuvan muutaman minuutin kuluttua. Ricardo vastasi jotain, joka selvästi ei vastannut kysymykseen. Valeria tajusi heti. Hän tiesi tarkalleen, mitä oli tekeillä. Hän tiesi myös, että tilanne voisi muuttua paljon suuremmaksi ongelmaksi, jos se jatkuisi näin, mutta hän silti epäröi. 2 vuoden työnteon aikana tässä hotellissa hän oli oppinut, että parasta, mitä siivooja saattoi tehdä, oli tehdä työnsä hiljaa, vaikka hän huomaisikin asioita, joita kukaan muu ei huomannut. Siitä huolimatta, kun Chen Wei puhui jälleen, tällä kertaa sekoittaen hämmennystä ja turhautumista sävynsä, Valeria veti syvään henkeä, nousi hitaasti ylös ja tarkkaili tilannetta vielä muutaman sekunnin, koska sillä hetkellä hän tiesi jotain, mitä kukaan muu tässä aulassa ei tiennyt. Hän ymmärsi täydellisesti jokaisen sanan, jonka tuo mies sanoi. Valeria pysyi paikallaan muutaman sekunnin. Nostettuaan itsensä ylös, puhdistusliina oli edelleen hänen kädessään, ja sininen ämpäri seisoi pylvään vieressä, jossa hän oli työskennellyt viimeiset minuutit. Kenelle tahansa kaukaa katsovalle hän oli edelleen vain osa hotellin näkymätöntä rutiinia, hiljainen työntekijä, joka oli lopettamassa aamuvuoroaan, mutta hänen silmänsä olivat valppaat. Hän tarkkaili huolellisesti vastaanoton edessä olevaa tilannetta. Ricardo Ferraz yritti edelleen säilyttää malttinsa, mutta Valeria pystyi jo havaitsemaan merkit, joita melkein kukaan ei huomannut, kun hän oli paineen alla. Tapa, jolla hän suoristi solmiotaan muutaman sekunnin välein, ammattimaisen hymyn jäykkyys ja tapa, jolla hänen hartiansa jännittyivät hieman. Toisella puolella Chen Wei puhui jälleen mandariiniksi. Tällä kertaa hänen lauseensa oli pidempi. Hän mainitsi kokouksen aikataulun, tietyn huoneen varauksen ja jotain asiakirjoista, jotka olisi pitänyt valmistella ennen muiden sijoittajien saapumista. Valeria ymmärsi jokaisen sanan. Ongelma oli, että Ricardo ei ymmärtänyt yhtäkään. Yes, of course. Meeting room is ready, vastasi johtaja yrittäen kuulostaa luottavaiselta. Valeria tajusi virheen heti. Chen Wei ei kysynyt, oliko huone valmis. Hän kysyi, mikä huone oli varattu, koska hänen avustajansa oli saanut 2 erilaista tietoa vahvistussähköpostissa. Chen Wei kurtisti otsaansa, puhui uudelleen. Nyt hänen sävynsä kantoi lievää kärsimättömyyttä. Ricardo hymyili, mutta hymy oli jäykempi kuin ennen. Everything is prepared, sir, please follow me. Chen Wei vastasi uudelleen mandariiniksi, ja tällä kertaa Valeria tajusi, että hän oli alkanut epäillä, etteivätkö ihmiset ymmärtäneet, mitä hän sanoi. Hän tajusi myös jotain muuta. Jos tämä keskustelu jatkuisi näin vielä muutaman minuutin, sijoittaja todennäköisesti alkaisi epäillä koko hotellin organisaatiota, ja Ricardo Ferrazin kaltaiselle miehelle se olisi katastrofi. Valeria veti syvään henkeä. 2 vuoden työnteon aikana tässä paikassa hän oli oppinut paljon siitä, miten hotelli toimi. Hän oli oppinut, että työntekijöiden välillä oli hiljainen hierarkia. Hän oli oppinut, että tietyt ihmiset saattoivat puhua kokouksissa, toiset saattoivat antaa ehdotuksia, ja jotkut, kuten hän, eivät yksinkertaisesti olleet odotettavissa missään keskustelussa. Hän tiesi myös, että jos hän puuttuisi asiaan sillä hetkellä, Ricardo luultavasti ärsyyntyisi. Silti jokin sisällään sanoi, ettei hiljaa pysyminen auttaisi ketään. Chen Wei puhui jälleen. Nyt hän kysyi suoraan tapaamisen aikatauluista sijoittajien kanssa, jotka saapuisivat keskipäivällä. Ricardo vastasi jotain täysin muuta. Valeria sulki silmänsä lyhyeksi hetkeksi, sitten teki päätöksen, käveli muutaman askeleen vastaanottoa kohti. Herra Ricardo, hän sanoi varovasti. Johtaja kääntyi välittömästi. Hänen ilmeensä osoitti yllätystä ja lievää ärsyyntymistä. Valeria, ei nyt. Hän säilytti kunnioittavan sävyn. Anteeksi, että keskeytin, herra, mutta ehkä voin auttaa. Ricardo kurtisti otsaansa. Tämä ei ole tarpeen. Voit palata työhösi. Mutta ennen kuin hän ehti sanoa mitään muuta, Chen Wei kääntyi jälleen katsomaan häntä. Sijoittaja näytti uteliaalta. Ehkä siksi, että hän oli huomannut tarkan hetken, jolloin hän puhui. Ehkä siksi, että hän yritti ymmärtää, miksi tämä työntekijä näytti niin rauhalliselta kaaoksen keskellä. Valeria epäröi hetken, sitten puhui. Mutta ei portugaliksi, mandariiniksi. Jos haluatte, voin auttaa käännöksessä. Sanat tulivat pehmeästi, selkeästi ja täydellisesti lausuttuina. Kokonaisen sekunnin ajan kukaan ei liikkunut. Chen Wei,
räpäytti silmiään yllättyneenä. Sijoittaja vastasi välittömästi mandariiniksi. Hänen äänensä oli nyt täysin erilainen, ei kärsimätön, vaan aitoa uteliaisuutta täynnä. Valeria kuunteli tarkkaavaisesti, sitten vastasi uudelleen. Keskustelu jatkui muutaman sekunnin, nopeana, luonnollisena, sujuvana, kuin tämä sananvaihto olisi hänelle jotain täysin tavallista. Ricardo Ferraz ei liikkunut. Hän katsoi heitä kahta, kuin yrittäen ymmärtää, oliko tämä todella tapahtumassa. Chen Wein avustajatkin tarkkailivat hiljaa. Kuultuaan sijoittajan koko selityksen, Valeria kääntyi lopulta katsomaan Ricardoa. Hänen äänensä oli edelleen kunnioittava. Herra Ricardo, herra Chen Wei kysyy, mikä huone on varattu tämänpäiväiseen kokoukseen? Vaikuttaa siltä, että hänen saamassaan sähköpostissa oli 2 erilaista vahvistusta. Johtaja pysyi liikkumattomana sekunnin, sitten räpäytti silmiään, yrittäen järjestää ajatuksiaan uudelleen. Valeria jatkoi. Hän kysyi myös, onko keskipäivällä saapuville sijoittajille tarkoitetut asiakirjat jo valmisteltu. Ricardo tunsi jotain outoa, sekoitus helpotusta ja yllätystä, koska ensimmäistä kertaa miljonäärin saapumisen jälkeen hän vihdoin ymmärsi tarkalleen, mitä oli tapahtumassa. Ja sen, kuka oli ratkaissut tilanteen, ei ollut palkattu kääntäjä, vaan hotellissa 2 vuotta työskennellyt siivooja, sama työntekijä, jota hän oli vielä hetki sitten tuskin huomannut aulassa muutaman sekunnin ajan. Koko aula tuntui pysähtyneen lähes oudon hiljaisuuden valtaan. Ricardo Ferraz tuijotti edelleen Valeriaa, kuin yrittäen ymmärtää, mitä oli juuri tapahtunut. 2 vuoden ajan tässä hotellissa työskennellessään hän oli aina kulkenut hänen ohitseen osana päivittäistä maisemaa. Joku, joka siivosi diskreetisti käytäviä ennen kuin vieraat heräsivät. Joku, joka keräsi unohtuneita laseja kokoushuoneista. Joku, joka harvoin osallistui mihinkään keskusteluun. Nyt kuitenkin sama nainen puhui mandariiniksi yhden tärkeimmän sijoittajan kanssa, jonka hotelli oli koskaan isännöinyt. Chen Wei puhui jälleen. Tällä kertaa hänen äänensä oli rauhallisempi. Valeria kuunteli tarkkaavaisesti ja vastasi välittömästi. Sananvaihto tapahtui niin luonnollisesti, että hetken ajan näytti siltä kuin he olisivat tunteneet toisensa jo pitkään. Kun sijoittaja oli lopettanut selittämisen, mitä hän tarvitsi, Valeria kääntyi Ricardon puoleen. Herra Ricardo, hän vahvisti, että pääkokous pidetään klo 12:30, ei keskipäivällä, kuten ensimmäisessä sähköpostissa oli. Muut sijoittajat saapuvat hieman myöhemmin. Ricardo räpäytti silmiään yrittäen pysyä tiedon tahdissa. Valeria jatkoi samalla rauhallisuudella. Hän sanoi myös, että hän preferoi varatumpaa huonetta, koska joitain asiakirjoja, joita käsitellään, ei voi vielä julkaista. Chen Wei nyökkäsi hieman, kun hän käänsi. Johtaja veti syvään henkeä. Keisarillinen huone on valmisteltu, Ricardo vastasi yrittäen palauttaa varmuutta ääneensä. Valeria kuuli vastauksen, kääntyi Chen Wein puoleen ja käänsi lauseen tarkasti. Sijoittaja vastasi uudelleen mandariiniksi. Tällä kertaa hän näytti tyytyväiseltä. Valeria käänsi. Hän sanoi, että keisarillinen huone on täydellinen. Ricardo tunsi helpotuksen aallon kulkevan kehossaan. Jännitys, joka oli vallinnut miljonäärin saapumisesta lähtien, alkoi vihdoin kadota, mutta samalla kasvoi toinen tunne, väistämätön uteliaisuus. Chen Wei tarkkaili Valeriaa huolellisesti. Ei vain kieli kiinnittänyt hänen huomiotaan. Oli tapa, jolla hän puhui, varma, luonnollinen, epäröimättä. Sijoittaja esitti sitten suoran kysymyksen mandariiniksi. Valeria kuunteli. Lyhyen hetken ajan hänen katseensa muuttui hieman. Se oli henkilökohtainen kysymys. Hän vastasi ensin mandariiniksi. Sitten hän kääntyi Ricardon puoleen. Herra Chen Wei kysyi, missä opin mandariinia. Ricardo ristisi kätensä yrittäen edelleen käsitellä kaikkea tätä, ja Valeria vastasi yksinkertaisesti, asuin Kiinassa muutaman vuoden. Chen Wei puhui jälleen. Nyt hänen ilmeensä osoitti aitoa kiinnostusta. Valeria vastasi hänelle muutaman sekunnin ennen kääntämistä. Hän kysyi, missä kaupungissa asuin ja missä se oli. Kysyi Ricardo, kykenemättä piilottamaan uteliaisuuttaan. Hangzhoussa, vastasi Valeria. Nimi kuulosti eksoottiselta hiljaisessa aulassa. Chen Wei avasi pienen hymyn kuullessaan sen. Hangzhou oli tärkeä kaupunki Kiinassa, tunnettu historiastaan ja perinteisistä maisemistaan. Sijoittaja kommentoi jotain mandariiniksi. Valeria vastasi uudelleen. Keskustelu 2 välillä jatkui vielä muutaman hetken. Lopulta hän kääntyi Ricardon puoleen.
Työskentelin siellä muutaman vuoden hoitaen vanhaa rouvaa. Hän ja hänen miehensä puhuivat vähän englantia, joten lopulta opin mandariinia arjessa. Ricardo katsoi häntä, yrittäen sovittaa tätä tietoa siihen kuvaan, joka hänellä oli hänestä siihen mennessä. Ja kun palasit Brasiliaan, se oli melkein 3 vuotta sitten. Chen Wei kuuli käännöksen ja esitti toisen kysymyksen mandariiniksi. Valeria kuunteli. Hetken ajan hän epäröi ennen vastaamista. Sitten hän puhui samalla tyyneydellä kuin ennenkin. Hän selitti jotain pidempää sijoittajalle. Kun hän oli lopettanut, hän kääntyi Ricardon puoleen. Hän kysyi, miksi työskentelen täällä siivoojana, jos osaan mandariinia. Ricardo tunsi kysymyksen painon ilmassa. Valeria viipyi sekunnin ennen vastaamista. Kun palasin Brasiliaan, en tuntenut montaa ihmistä täällä kaupungissa. Etsin useita töitä, mutta useimmat vaativat kokemusta tai suosituksia. Hän puhui ilman katkeruuden merkkiäkään. Hotellilla oli paikka ja minun piti työskennellä. Chen Wei kuunteli käännöstä. Sijoittaja pysyi hiljaa muutaman sekunnin, tarkkaillen Valeriaa huolellisesti, ikään kuin hän yrittäisi ymmärtää jotain sanojen lisäksi. Ricardo pysyi myös hiljaa. Ensimmäistä kertaa hotellin johtajana ollessaan hän tajusi, että hänen työntekijöistään saattoi olla paljon enemmän kuin mitä raporteissa ja univormuissa näkyi. Chen Wei puhui lopulta jälleen. Hänen sävynsä oli erilainen, nyt kunnioittavampi, kiinnostuneempi. Valeria kuunteli ja vastasi. Keskustelu jatkui muutaman sekunnin. Kun se päättyi, hän käänsi. Herra Chen Wei sanoi, että on harvinaista löytää joku, joka on oppinut mandariinia Kiinan ulkopuolella niin luonnollisesti. Ricardo katsoi häntä, mutta ennen kuin hän ehti sanoa mitään, Chen Wei teki huomaamattoman eleen kädellään osoittaen, että hän oli valmis jatkamaan kokoushuoneeseen. Valeria käänsi eleen pienellä hymyllä. Hän sanoi, että keisarillinen huone on täydellinen. Ricardo tunsi helpotuksen aallon kulkevan kehossaan. Jännitys, joka oli vallinnut miljonäärin saapumisesta lähtien, alkoi vihdoin kadota, mutta samalla kasvoi toinen tunne, väistämätön uteliaisuus. Chen Wei tarkkaili Valeriaa huolellisesti. Ei vain kieli kiinnittänyt hänen huomiotaan. Oli tapa, jolla hän puhui, varma, luonnollinen, epäröimättä. Sijoittaja esitti sitten suoran kysymyksen mandariiniksi. Valeria kuunteli. Lyhyen hetken ajan hänen katseensa muuttui hieman. Se oli henkilökohtainen kysymys. Hän vastasi ensin mandariiniksi. Sitten hän kääntyi Ricardon puoleen. Herra Chen Wei kysyi, missä opin mandariinia. Ricardo ristisi kätensä yrittäen edelleen käsitellä kaikkea tätä, ja Valeria vastasi yksinkertaisesti, asuin Kiinassa muutaman vuoden. Chen Wei puhui jälleen. Nyt hänen ilmeensä osoitti aitoa kiinnostusta. Valeria vastasi hänelle muutaman sekunnin ennen kääntämistä. Hän kysyi, missä kaupungissa asuin ja missä se oli. Kysyi Ricardo, kykenemättä piilottamaan uteliaisuuttaan. Hangzhoussa, vastasi Valeria. Nimi kuulosti eksoottiselta hiljaisessa aulassa. Chen Wei avasi pienen hymyn kuullessaan sen. Hangzhou oli tärkeä kaupunki Kiinassa, tunnettu historiastaan ja perinteisistä maisemistaan. Sijoittaja kommentoi jotain mandariiniksi. Valeria vastasi uudelleen. Keskustelu kahden välillä jatkui vielä muutaman hetken. Lopulta hän kääntyi Ricardon puoleen. Työskentelin siellä muutaman vuoden hoitaen vanhaa rouvaa. Hän ja hänen miehensä puhuivat vähän englantia, joten lopulta opin mandariinia arjessa. Ricardo katsoi häntä yrittäen sovittaa tätä tietoa siihen kuvaan, joka hänellä oli hänestä siihen mennessä. Ja kun palasit Brasiliaan, se oli melkein 3 vuotta sitten. Chen Wei kuuli käännöksen ja esitti toisen kysymyksen mandariiniksi. Valeria kuunteli. Hetken ajan hän epäröi ennen vastaamista. Sitten hän puhui samalla tyyneydellä kuin ennenkin. Hän selitti jotain pidempää sijoittajalle. Kun hän oli lopettanut, hän kääntyi Ricardon puoleen. Hän kysyi, miksi työskentelen täällä siivoojana, jos osaan mandariinia. Ricardo tunsi kysymyksen painon ilmassa. Valeria viipyi sekunnin ennen vastaamista. Kun palasin Brasiliaan, en tuntenut montaa ihmistä täällä kaupungissa. Etsin useita töitä, mutta useimmat vaativat kokemusta tai suosituksia. Hän puhui ilman katkeruuden merkkiäkään. Hotellilla oli paikka ja minun piti työskennellä. Chen Wei kuunteli käännöstä. Sijoittaja pysyi hiljaa muutaman sekunnin, tarkkaillen Valeriaa huolellisesti, ikään kuin hän yrittäisi ymmärtää jotain sanojen lisäksi. Ricardo pysyi myös hiljaa. Ensimmäistä kertaa hotellin johtajana ollessaan hän tajusi,
että hänen työntekijöistään saattoi olla paljon enemmän kuin mitä raporteissa ja univormuissa näkyi. Chen Wei puhui lopulta jälleen. Hänen sävynsä oli erilainen, nyt kunnioittavampi, kiinnostuneempi. Valeria kuunteli ja vastasi. Keskustelu jatkui muutaman sekunnin. Kun se päättyi, hän käänsi. Herra Chen Wei sanoi, että on harvinaista löytää joku, joka on oppinut mandariinia Kiinan ulkopuolella niin luonnollisesti. Ricardo katsoi häntä, mutta ennen kuin hän ehti sanoa mitään, Chen Wei teki huomaamattoman eleen kädellään osoittaen, että hän oli valmis jatkamaan kokoushuoneeseen. Valeria käänsi eleen pienellä hymyllä. Hän sanoi, että nyt voimme jatkaa kokousta. Ricardo nyökkäsi, yrittäen edelleen täysin käsittää, mitä oli juuri tapahtunut, koska muutamaa minuuttia aiemmin hän oli ollut kohtaamassa uransa suurinta nolostumista, ja se, joka oli ratkaissut ongelman, oli joku, jota hän ei ollut siihen mennessä juuri koskaan todella huomannut. Hissi nousi hiljaa hotellin ylimpään kerrokseen. Ricardo Ferras pysyi paikallaan nappipaneelin vieressä, säilyttäen ammattimaisen ryhdin, jonka hän oli oppinut ylläpitämään vuosien työn aikana. Mutta sisällä hänen mielensä oli kaukana rauhallisesta. Muutaman senttimetrin päässä hänestä Chen Wei tarkkaili huomaamattomasti ympäristöä, kun taas Valeria pysyi askeleen takana, ikään kuin hän olisi edelleen yrittänyt viedä mahdollisimman vähän tilaa ryhmässä. Kun hissin ovet avautuivat, käytävä, joka johti keisarilliseen huoneeseen, oli jo valmiina kokousta varten. Hotellin henkilökunta oli järjestänyt kaiken huolella, tuoretta kahvia, kivennäisvettä, asiakirjoja pöydällä ja projektorin valmiina esityksiin. Ricardo avasi oven eleellä. Herra Chen Wei, olkaa hyvä. Valeria käänsi välittömästi mandariiniksi. Sijoittaja nyökkäsi ja astui sisään. 2 avustajaa seurasivat häntä, järjestellen kansioita ja tabletteja pöydälle. Ricardo huomasi, että Valerian läsnäolo muutti huoneen dynamiikan täysin. Aiemmin jokainen Chen Wein sanoma lause oli ollut arvoitus. Nyt keskustelu sujui luonnollisesti. Kun ensimmäiset brasilialaiset sijoittajat alkoivat saapua, kokous oli jo järjestetty. Valeria seisoi pöydän vieressä, kääntäen rauhallisesti jokaisen keskustelun osan. Hänen äänensä oli varma, tarkka, luonnollinen. Kun Chen Wei puhui, hän odotti lauseen päättymistä, käänsi sen selkeästi portugaliksi ja toisti sitten sijoittajien vastaukset mandariiniksi. Ei epäröintiä, ei kadonnutta sanaa. Minuutit kuluivat ja niiden mukana myös yllätys huoneessa kasvoi. Eräs sijoittajista katsoi häntä jopa kahdesti, selvästi hämmentyneenä. Oli vaikea sovittaa yhteen tämän yksinkertaisen naisen kuvaa, joka käytti siivoojan univormua ja taitoa, jolla hän johti kansainvälistä neuvottelua. Ricardo myös tarkkaili. Hän oli aina uskonut tuntevansa täydellisesti jokaisen hotellissa työskentelevän henkilön. Hän tiesi, mitkä työntekijät olivat tehokkaimpia, mitkä tarvitsivat jatkuvaa valvontaa ja mitkä voisivat edustaa hotellia tärkeissä tilanteissa. Mutta Valeria ei ollut koskaan ollut tällä listalla. Hänelle hän oli aina ollut vain joku, joka työskenteli hiljaa kulisseissa. Nyt kuitenkin oli mahdotonta jättää huomiotta sitä, mikä oli hänen silmiensä edessä. Kokous eteni. Chen Wei selitti kiinteistöhankkeen yksityiskohtia, johon liittyi ulkomaisia sijoittajia ja paikallisia yrityksiä. Pöydällä olevat asiakirjat osoittivat suuria lukuja, pitkiä aikatauluja ja sopimuksia, jotka voisivat liikuttaa miljoonia. Ja tämän monimutkaisen keskustelun keskellä Valeria jatkoi kaiken kääntämistä rauhallisesti. Kun neuvottelun viimeinen osa päättyi, tunnelma huoneessa oli muuttunut täysin. Sijoittajat näyttivät tyytyväisiltä. Chen Wei sulki kansionsa hitaasti. Hän vaihtoi viimeisiä sanoja mandariiniksi Valerian kanssa. Hän vastasi, sitten käänsi. Herra Chen Wei kiittää kaikkia läsnäolijoita ja uskoo, että seuraavat vaiheet voidaan järjestää lähiaikoina. Sijoittajat alkoivat nousta. Kokous oli päättynyt. Ricardo veti syvään henkeä. Se, mikä olisi voinut muuttua katastrofiksi hotellin maineelle, oli muuttunut rauhalliseksi neuvotteluksi, ja hän tiesi tarkalleen, kuka oli välttänyt ongelman. Kun sijoittajat poistuivat huoneesta, Chen Wei pysyi istumassa muutaman sekunnin. Hän katsoi Ricardoa, sitten Valeriaa ja esitti kysymyksen mandariiniksi. Valeria kuunteli, kääntyi johtajan puoleen. Hän kysyi, kuinka kauan olen työskennellyt täällä. Ricardo vastasi automaattisesti. 2 vuotta, Valeria käänsi. Chen Wei pysyi hiljaa muutaman hetken vastauksen kuultuaan. Sitten hän puhui jälleen. Hänen äänensä oli rauhallinen, mutta siinä oli jotain syvempää,
Valeria käänsi hitaasti, ikään kuin hänkin pohtisi sanoja. Hän sanoi, että 2 vuoden ajan tämä hotelli on ollut joku, joka olisi voinut ratkaista tämänpäiväisen ongelman muutamassa sekunnissa. Hän piti pienen tauon, mutta kukaan ei huomannut. Hiljaisuus, joka valtasi huoneen, oli voimakkaampi kuin mikään keskustelu, joka oli tapahtunut siellä minuutteja aiemmin. Ricardo tunsi noiden sanojen painon, koska pohjimmiltaan hän tiesi, että Chen Wei oli oikeassa. 2 vuoden ajan Valeria oli työskennellyt siellä joka päivä. Hän kulki käytäviä, siivosi huoneita, järjesti tiloja, eikä kukaan ollut koskaan kysynyt, kuka hän oli univormunsa ulkopuolella. Chen Wei nousi sitten tuolistaan, käveli muutaman askeleen tullakseen Valerian eteen. Hän puhui jälleen mandariiniksi, tällä kertaa katsoen suoraan häntä. Valeria kuunteli tarkkaavaisesti. Hänen ilmeensä osoitti yllätystä. Hän vastasi muutaman sanan, sitten kääntyi Ricardon puoleen. Hän kysyi, olenko koskaan työskennellyt ammattimaisena tulkkina? Ricardo pudisti päätään. Valeria vastasi, ei, herra. Chen Wei kuunteli käännöstä ja puhui sitten vielä kerran. Tällä kertaa hänen sanansa olivat pidempiä. Kun hän oli lopettanut, Valeria pysyi hiljaa muutaman sekunnin, ikään kuin hän yrittäisi täysin omaksua sen, mitä oli juuri kuullut. Ricardo tajusi, mitä hän oli sanonut. Valeria veti syvään henkeä. Hän sanoi, että ihmiset, jotka hallitsevat 2 kieltä näin luonnollisesti, työskentelevät yleensä kansainvälisissä neuvotteluissa. Hän piti pienen tauon ja kysyi, olenko koskaan harkinnut sitä. Ricardo pysyi hiljaa, koska ensimmäistä kertaa tavattuaan hänkin alkoi miettiä täsmälleen samaa asiaa. Muutaman sekunnin Chen Wein kysymyksen jälkeen kukaan ei sanonut mitään. Valeria seisoi edelleen hänen edessään, pitäen kevyesti käsistään kiinni, ikään kuin hän ei olisi aivan tiennyt, mitä niillä tehdä sillä hetkellä. Vuosien ajan hänen rutiininsa tässä hotellissa oli ollut ennustettava, saapua ajoissa, järjestää siivousvaunu, huolehtia käytävistä, huoneista, kokoushuoneista. Se oli hiljainen, melkein näkymätön työ. Mikään hänen päivittäisessä elämässään ei sisältänyt mahdollisuutta olla tällaisen keskustelun keskipisteessä. Chen Wei odotti vastaustaan kärsivällisesti. Hänen katseessaan ei ollut kiirettä. Ricardo Ferras pysyi myös hiljaa, tarkkaillen tilannetta huomiolla, jota hän ei koskaan ollut osoittanut tälle työntekijälle aiemmin. Valeria vastasi lopulta mandariiniksi. Hänen äänensä oli rauhallinen, mutta jokaisessa sanassa oli selkeää rehellisyyttä. Hän selitti, ettei hän ollut koskaan työskennellyt ammattimaisesti tulkkina, että hän oli oppinut kielen asuessaan Kiinassa, puhuen päivittäin ihmisten kanssa talossa, jossa hän työskenteli, ettei hän ollut koskaan vakavasti harkinnut sen muuttamista ammatiksi. Chen Wei kuunteli tarkkaavaisesti, sitten vastasi. Valeria kuunteli jokaisen lauseen huolellisesti. Kun hän oli lopettanut, hän käänsi. Herra Chen Wei sanoi, että monet ihmiset löytävät lahjakkuutensa sattumalta, kun joku vihdoin huomaa sen, mitä he ovat osanneet tehdä jo pitkään. Ricardo tunsi jotain liikkuvan sisällään kuultuaan tuon lauseen, koska pohjimmiltaan se kuvasi täydellisesti sitä, mitä oli juuri tapahtunut. Chen Wei jatkoi puhumista. Valeria kuunteli jälleen ja käänsi. Hän sanoi, että jos haluan, voin työskennellä tulkkina joissakin kokouksissa seuraavien päivien aikana, kun hän on kaupungissa. Hän katsoi nopeasti Ricardoa ennen kuin jatkoi, ja että jos olen kiinnostunut tällaisesta työstä, hän voi suositella minua muille yrityksille, jotka tarvitsevat kääntäjiä. Ehdokas leijui ilmassa muutaman sekunnin. Valeria näytti yllättyneeltä, ehkä siksi, että tämä tapahtui liian nopeasti, ehkä siksi, että hän ei ollut koskaan kuvitellut, että jotain tällaista ilmestyisi hänen elämäänsä. Ricardo huomasi, että kaikki katsoivat häntä. Hänkin, mutta ensimmäistä kertaa hotellin johtajana ollessaan hän ei arvioinut työntekijää, hän yritti ymmärtää ihmistä. Valeria veti syvään henkeä ja vastasi mandariiniksi. Chen Wei kuunteli, sitten hän hymyili huomaamattomasti. Hän käänsi, sanoin, että arvostan suuresti tilaisuutta ja että autan mielelläni hänen ollessaan hotellissa. Chen Wei nyökkäsi. Hän näytti tyytyväiseltä vastaukseen, mutta ennen kuin hän poistui huoneesta, hän puhui vielä kerran. Hänen lauseensa oli lyhyt, suora. Valeria kuunteli ja käänsi sitten hitaasti. Hän sanoi, että monissa paikoissa maailmassa ihmiset oppivat ensin katsomaan henkilön virkaa ennen kuin katsovat henkilöä.
Hiljaisuus valtasi huoneen jälleen. Ricardo tunsi tuon lauseen painon, koska sillä hetkellä hän tajusi jotain, mitä ei ollut koskaan pysähtynyt ajattelemaan. 2 vuoden ajan Valeria oli kulkenut hänen ohitseen melkein joka päivä. Hän oli nähnyt hänet käytävillä, vastaanotossa, kokoushuoneissa, mutta hän ei ollut koskaan todella pysähtynyt kysymään, kuka hän oli, mitä hän tiesi tai mitä hän voisi tehdä tehtäviä, joita univormu määräsi, ulkopuolella. Chen Wei teki pienen hyvästelyeleen. Avustajat odottivat jo käytävässä. Valeria käänsi lopulliset hyvästit. Ricardo saattoi sijoittajan huoneen ovelle. Kun Chen Wei astui hissiin, käytävä palasi hotellin tavalliseen hiljaisuuteen. Ricardo pysyi paikallaan muutaman sekunnin. Sitten hän katsoi Valeriaa. Hän oli jo ottamassa siivousvaunua, jonka oli jättänyt seinän lähelle, ikään kuin kaiken tämän jälkeen hänen rutiininsa oli yksinkertaisesti alkamassa uudelleen. Ricardo puhui ensimmäistä kertaa kokouksen päättymisen jälkeen. Valeria, hän sanoi. Hän pysähtyi, kääntyi. Kyllä, herra. Ricardo viipyi sekunnin ennen vastaamista. Ehkä siksi, että hän oli edelleen järjestämässä monia ajatuksiaan samanaikaisesti. Luulen, että tänään opin jotain tärkeää. Valeria odotti. Ricardo jatkoi. Joskus työskentelemme vuosien ajan samojen ihmisten kanssa, todella näkemättä heitä. Valeria hymyili vain ystävällisesti. Hänen ilmeessään ei ollut katkeruutta, ei liiallista ylpeyttä, vain tyyneys siitä, joka tiesi aina, kuka hän oli. Ricardo tarkkaili, kun hän työnsi siivousvaunua käytävällä. Sama univormu, sama työ. Mutta nyt jotain oli muuttunut, koska koko tässä hotellissa kukaan ei enää pystyisi katsomaan Valeriaa samalla tavalla. Ja kun hän katosi hiljaiseen käytävään, yksinkertainen oppitunti jäi ilmaan. Maailma ei ole täynnä tavallisia ihmisiä. Se on täynnä piilotettuja lahjakkuuksia, jotka jäävät huomaamatta joka päivä, vain siksi, että melkein kukaan ei vaivaudu katsomaan pidemmälle kuin se, mikä näyttää ilmeiseltä. Kannattaa pysähtyä hetkeksi ja miettiä jotain, mitä tapahtuu joka päivä ympärillämme. Kuinka moni ihminen kulkee ohitsemme, emmekä todella näe heitä. Töissä, kadulla, paikoissa, joissa käymme joka päivä. Ihmisiä, jotka kantavat tarinoita, tietoa, lahjakkuuksia ja kokemuksia, joita emme koskaan kuvittelisi, mutta usein katsomme ensin univormua, virkaa, ulkonäköä, ja huomaamattamme päätämme, kuinka paljon joku on arvokas, ennen kuin olemme kuulleet sanaakaan häneltä. Valeria oli ollut tässä hotellissa 2 vuotta, joka päivä kulkien samoja käytäviä, siivoten samoja huoneita, kohdaten samat ihmiset. Ja kaiken tämän ajan kukaan ei ollut pysähtynyt kysymään, kuka hän oli tai mitä hän tiesi. Ei siksi, että ihmiset olisivat olleet pahoja, vaan siksi, että maailma kulkee liian nopeasti, ja joskus opimme katsomaan vain sitä, mikä näyttää tärkeältä. Vain se, että joskus elämä luo hetkiä kuten tuo, hetkiä, jolloin joku, joka näytti näkymättömältä, paljastaa jotain poikkeuksellista, ja noina hetkinä ymmärrämme yksinkertaisen mutta voimakkaan totuuden. Ihmisen arvo ei lähes koskaan ole hänen asemassaan, vaan tarinassa, jonka hän kantaa, siinä, mitä hän on oppinut, siinä, mitä hän on elänyt, ja ennen kaikkea siinä, mihin hän pystyy, kun joku vihdoin päättää nähdä hänet todella. Ehkä tämän tarinan suurin opetus on juuri tämä. Maailma on täynnä hiljaisia lahjakkuuksia, uskomattomia ihmisiä, jotka jäävät huomaamatta joka päivä. Ei siksi, että heillä ei olisi arvoa, vaan siksi, että melkein kukaan ei pysähtynyt katsomaan riittävän tarkasti. Siksi, ensi kerralla, kun joku kulkee polkusi, ehkä kannattaa muistaa jotain yksinkertaista. Joskus huoneen poikkeuksellisin henkilö on juuri se, johon kukaan ei katso. Ja nyt haluan tietää sinulta. Oletko koskaan kokenut tilannetta, jossa joku aliarvioitiin ja sitten yllätti kaikki, tai ehkä olet itse ollut se henkilö, jota kukaan ei aluksi huomannut, mutta jolla oli paljon enemmän näytettävää kuin muut kuvittelivat. Valerian kaltaiset tarinat muistuttavat meitä jostain hyvin tärkeästä. Joskus lahjakkuus on aivan silmiemme edessä, mutta emme vain huomaa sitä. Kerro minulle täällä kommenteissa, mikä oli suurin opetus, jonka tämä tarina jätti sinulle. Ja kerro minulle myös, mistä kaupungista tai maasta katsot tätä videota. Rakastan nähdä, mistä ihmiset seuraavat kanavan tarinoita. Jos tämä tarina sai sinut pohtimaan jollain tavalla, jätä jo tykkäys, koska se auttaa kanavaa jatkamaan tällaisten tarinoiden tuomista. Jos et ole vielä tilannut, tilaa kanava
ja aktivoi kello, jotta et menetä seuraavia tarinoita. Ja jaa tämä video jonkun kanssa, joka myös uskoo, että ihmisen arvoa ei koskaan pidä mitata ulkonäön tai viran perusteella. Kiitos, että jäit loppuun asti. Nähdään seuraavassa tarinassa.